Juomassa. Made keskellä päivää ja mistä lukee. Anteeksi, anteeksi. Joo.
Joo, on se tämä talvisen on mukavaa aikaa, kun tuota ei oo tuota hyttysiä. Joo, vähän näläkä jäi tuossa, kun piti niin hopulla lähteä, kun ei kello herättänyt. Niin. Täällä tää heikkoja jäi.
Veno. Niin kuin sanoinkin, niin kylläkin tuota on tuossa, joo. Katoppa tuota keskimittaa, niin kyllä se on kyllä siinä keskivälissä. Katoppa, kun on hyvän kokoinen kala.
Jaa, vaan sun kellokin noin paljon. Sehän pitää alkaa vissiin ottaa kallaa ylös. Jaha, tommonen. Se on aika hyvä. Tuu täällä käymään, saat syötävää, mulla on ylimääräistä. Tule, tule! Paavo! Paavo! Hanki oma tapajas, poika!
Minä kättäisin dynamiittia, kun et saisi kallaa sinä. Tämä miesten juttu, että rauhassa istuskella ja vähän niitä kaloja houkutella, niin sieltä niitä kipeitä. Vähän se on sinun katot akkana. Miten se on niin? Pystyykö joka kelillä ei kadota? Jokinen. Niin ja jos... Joka ilmiä aina tulee. Jokinen! Jos Vatkasella lähtee, niin kyllä minä ainakin toppahaalarin päälle laitan. Niin. Kerran näkisi yhden